Siellä missä mä kasvoin, en saanut kallis lahjoin. Mut mä sain tän kantavan äänen, niin mä kauas jo pääsen. Opin seisomaan suoras, pakon edessä ei ole luovaa. Ja sen, et nauru on paras lääke, 100-vuotiaan pääsen. Kun 100-vuotiaan pääsen, äiti sano mulla toi, mikä sulla on. Mutta kuullaks pääset mihin vaan. Kaiken mun voitte viedä mun maineen, kierrota helvettiin. Mulla on kaikista arvokkain mun miehen vain. Mä särkyn sydäni vuodet vie. Ja semmosen visiin. Kaikista arvokkain mun $1 000 Äiti saa sanoa. Rakvaa varo. Paha maailmaan ei kattoo sun valoo. Teenkö lisää? Ei please vihaa kommentteja.